Now remember our deal, Flinty. Help me rescue the lads, and the treasure is yours. You keep up your end, and I'll keep up mine. No niin, muokkeus, moi, sen JM ja tervetuloa Doctors Remasteredin pariin. Viime jaksossa me nyt siis kävimme tuolla kaikkien odottamassa U-kentässä, ja tässä jaksossa me nyt sitten mennään täällä Vesuviuksella. Ja toivotaan, että saadaan vaihdettua aarteet noihin veljenpoikiin, ja toivotaan myös, että Kultainto Pii ei vedä mitään perseilyjä, koska lupasimme hänelle nyt sitten ne aarteet. Ja fun fact, tämä jakso ei ole blindi. Niin kuin tämä läpipelu on enimmälti mennyt niin kuin blindina. Syy siihen on, että jos ihan rehellisiä ollaan, niin mä yritin tätä kenttää monta kertaa niin kuin jonkun aikaa sitten. Mutta mä kuolin aika saatana monesti. Niin kuin en kentänä, aika paljon jotenkin niin kuin loppupuolella tätä peliä kuolin. Ja sitten mulla lopulta vaan yksinkertaisesti, mulla on paljon päreet. Mä en jaksanut oikeesti niinku tommosia, mut tönästään saatana kuiluun. Nyt mä tuun varmaan kiroamaan tässä jaksossa tosi paljon tätä kenttää, kun tää on oikeesti välillä ihan naurettavaa, miten täällä voi niinku kuolla. Sitten tuo on ihan naurettava, että mä osun selkeästi tohon laatikkoon, niin se ei laske sitä. Et joo, sä et muuten osunut. Sitten tulee ihan varmasti paljon kiroamista ja paljon leikkaamista, ja tossa oli taas tommonen, että joo, mä en... Siis... Mikä noin piikkienkin hitboxi oikein on? Että en nyt sanois, että mitään koodauksen huippuosaajia on ollut, kun hitboxeja tehty. Tiedän sentään jonkun verran ehkä noista NS-pelien ohjelmoinnista, että mä noita hitboxeja ja tämmösiä tiiän. Mä en tiedä, onko tää millä ohje, miten tehty, että onko tää vaan koodattu, voiko tää tehty jollakin ohjelmaa, koska mä osaisin heti mainita yhden koodausohjelman. Tai pelien teko-ohjelman, millä tämmösen voisi oikeesti varmaan tehdäkin, ja... Älä nyt vittu tänään sen mua sinne kuiluun. Hyi helvetti, 2 HP:lla, parasta mennä. Siis toi tuli tänne asti mun perässä toi lepakko. Kyllä mä niinku tää kenttä ei välttämättä aiheuta mitään hankaluuksia, eli tuu just jotain tommosia sairaita, kuten... Joo. Kultis, mä tiedän, että sä et halua mun menevän viimeisenä. Niin tota... Jos mä kuolen tässä kentässä, niin se on se, että tossa tulee joku tommonen vihollinen tönäsee mut kuiluun tai jotain. Mut niinku en mä muuten tässä kentässä kuole, mut sitten niinku tuolla loppupäässä tulee semmonen aivan sairas kohta. Niinku näin spoilerina, tulee ihan sairas kohta, missä pitää niinku älyttömän nopeasti liikkua ja älyttömän nopeasti reagoida kaikkeen, mitä tulee. Ja se on kyllä suoraan sanoen helvetin ärsyttävää. Että henkilökohtaisesti en tikkaa niinku... Jaa, tuokin osui muhun. Okei, kiitos tästä. Se oli selkeästi jo niinku törmännyt siinä. Mutta ei peli vissiin tykkää semmosesta. Joo, ehkä mä en mene tonne ennen kuin toi tulee tuolta sille, että mä tapaan se. Ei vittu, se lähtee pois, no niin. Kiitos pitun pääkallo jäämmö, kun menit avaamaan se. Miks ne pitää onnistua avaamaan se niinku ilman mua? Ihan perseestä. Täällä pitäisi olla... Joo, jäätelö. Ja sitten... Jaa, se kusi siihen. Mennään sitten vaan eteenpäin. Mä en nimittäin tota saa enää, kun tuossa ei ole kuitenkaan sitä... Tota tommosta kiveä, millä mä pääsen. Se olisi ollut muutenkin vaan niinku punainen timantti. Ja tässä ei tarvi ootella niinku kiviä niinku jatkuvasti pyörimään, että ne tulee vasta kun sä menet niinku seuraavaan. Ja jos mä oikein on tajunnut, niin nää kivet on vielä instakille, eli niihin osuminen tappaa kerrasta. Mikä on kans aika perseestä. Koska tää on muutenkin jo suhtkot hankala kenttä. Ois niinku olevinaan testaamaan sun taitojas, mutta tota tää on siihenkin vähän liian radikaali. Jotkut kentät on nimittäin suoraan sanoen älyttömän helppoja. Niin, sitten tulee tämmönen, että hei muuten, tää kenttä on sit semmonen saatanan vaikea. Tosiaan, minä nyt kiroilen, niin kuin, no, se nyt ei oo mitään uutta.
mutta niin kuin vanha kunnon V-lockeri harmaa korva sanois, että ei oo että onko pakkoa sitten tästä sivuelinen sipuilija, kun on tilaa ja mulla on mulla on se 400 jotain tilaajaa tällä nauhoitushetkellä, mutta ei se nyt silti tarkoita, että mun pitää mitään siveyden sipulia esittää. Yritän olla oma itteni tässä ja siihen sisältyy tietenkin kiroilua, jos ette tikkaa, niin painokaa helvettiin. Ei voi. Kyllä mä yritän hillitä parhaani mukaan tuota ylimääräistä kiroamista, mutta tiedätte, kun paineita täytyy purkaa, kun vituttaa äärettömästi, niin sitten tulee näitä tällaisia rumia sanoja hyvin rankalla tahdilla, en tiedä radikaali, mutta kovalla tahdilla tuloa sitten näitä voimasanoja käytettyä, niin kuin abracadabra ja hokkus pokkus, ei kun hitto, nyt on puhuttiin vähän erilaista voimasanoista. Se mua tässä paikassa, kun se arvostaa, on se, että vaikka tää on näin vaikee, niin täällä ei niinku voi antaa lisää. Mä en tiedä miten tonne alas pääsee, älkää kysykö muuta. Näin täältä. Että lisääri olisi ollut kyllä aika poikaa niinku johonkin väliin. Muissakin kentissä saadaan lisääreitä, niin miksei tässä. Taas aika munkilla sain noita kaikki tosta kerralla. Hope nyt vois vähän vakavoitua tässä tilanteessa. Tää on vähän semmonen homma, että tässä nyt ollaan niinku pelastusoperaatioita tekemässä. Ja niinku Roope on vaan siinä niinku semmonen hirvee supermies, että se pystyy vaan menee tälleen hyvin vitun kumppelusta vilaan noita. Että niinku pelastusoperaatio, vaikka se voisi soittaa vaikka yhtä hyvin jonkun FBIin tai vastaavan niinku villamagian perään, niin kun tietää, että vittu, se on Vesuviuksella, niin lähetetään sinne joku iskutiimi, joka raivaa tien ja pistää homman pakettiin. Kuitenkin kidnappauksesta kyse. It took you long enough to catch up. What's the matter? Gold bricks in your caboose? Oh, shut your beak. You're not getting any younger yourself, you old windbag. Hush! Magicka may not know we're here yet. We don't want to lose the element of surprise. So, you have decided to deliver Dime after all. Release my nephews, you evil enchantress! Oh, not until you show me number one Dime. Here it is. Now let the boys... What? It's been great doing business with you, Scroogey! You too! You've been in cahoots from the beginning! No, even before beginning! Do you remember who sold you painting in first place? 'Twas me in disguise, you fool! Why, you... No wonder it was such a bargain! $5 painting for you saved expensive treasure hunting expedition for me! And now, at long last, I am ready to use treasures to complete spell. Enough with the smoke and mirrors routine. You've got my dime. Now release the lads. Oh, boo-hoo. No time for buyer's remorse from old has-been. Better to stick with master plan. Is much more exciting. I now summon Dracula Duck. Behold! Dracula Duck, I, Magicka the Spell, have summoned you to do my bidding. You must obey my will and mine alone. And my will is that you destroy this meddling old fool. Elikkä bossimättö, hakkaamme Dracula. Ankkaa ja sanoo ensimmäisen. Tässä kuitenkin on onneksi hyvä puoli tää, että sä voit yrittää tätä ainakin kahdesti ennen kuin se menee tonne millan luoppadalle. Ja täällä on tosiaan kolme muodon muutosta, elikkä yksi on tää tämmönen jättiläinen. Se mitä millä se sua seuraa on noi hampaat, elikkä niin kauan kun sä pysyt pois hampaiden alta,
niin sä oot aika kuivilla ja sä on niinku kannattaa kyyristyä tuossa niinku nokan alle tai sit vaan juosta sieltä alta pois. Käytti punaisen pussin ja tulee lepakoita vintille. Tää on aika... Elikkä ne tekee vaan tommosen yhden ainoan aukon, mihin voi mennä tota turvaan ja sit ne jysähtää maahan. Tietenkin se olisi ollut niinku ehkä jännempi tän pelin kannalta, että olisi antanut pikkasen helpotusta tohon pelaajalle, että olisi ensin ollut vaikka vähän leveämmät aukot ja sitten olisi lähtenyt pienentää, kun se olisi niinku loppupuolella tää bossi. Tää vaatii 6 osumaa kuitenkin vaan tää bossi. Ensimmäisessä antaa melkein ilmaiseksi, mutta... Sitten viimeinen muoto on lohikäärme, joka syöksee tuulta ja nyt jos tiisusta on niin kyyristyy ja mä ehdin tuon alta pois. Mutta tota... Jaa, mä otin tostikin. Niin tota... 6 osumaa ensimmäinen ilmaiseksi, periaatteessa 5 osumaa. Tai 7, en mä oon varma. Toi on olevan just 3 aineessa. Nyt tulee tää lohikäärme. Okei, nyt ei onnistunut tuo. Räjähdys oli vähän liian jytky. Mutta meillä on onneksi eläimiä ja nyt sit asettuu tosiaan tonne korkeammalle. Siihen tarvii 2 lepakkoa päästä sen kimppuun. Jessi käyttää ton jättimuutoksen, se on hyvä. Nyt tarvii kakkahousussa juoksena. Kusetin sitä. Aivan! Tämä on hieno tekniikka. Se joutuu seuraamaan tolla sisemmällä hampaallaan näin lähelle reunaa, niin riittää, että mä juoksin tän ihan toiseen reunaan. Niin sit se niinku, mä voin väistää sen totaalisesti. Vielä 1 osuma vissiin tämän jälkeen. Lepakoita. Ei, mä en aina halua näitä lepakoita justiin. Ne on ne, tää on sen vammaisin muoto mun mielestä. Koska tässä ottaa tosi herkästi osumaan. Koska tässä on niin helppoa astua yli. Ja multa pääs pieru. Pääs toinenkin. Anteeksi, mä en rupsuttelen tässä, mutta... Niin. Nyt sitten... Rääkkylä, räkki, jaaha! No onneksi antaa mun yrittää uudestaan. Se on silleen, hei, sä kusit toi ensimmäisen hypyn. Otappa tästä toinen. Oh, boys, I'm so glad you're all right. We knew you'd save us, Uncle Scrooge. Yeah, we knew you would. We sure did. Down that hall, lads. Launch pad will be waiting to take you to safety. What about you, Uncle Scrooge? Yeah, the whole place is falling apart. Magic and Glumgold still have my number one dime, and I'm not leaving without it. You boys get going. Good luck, Uncle Scrooge. Now, give me dime! Not till you give me those treasures. I want to be filthy, stinking rich. You already are filthy, stinking rich. But not as rich as that Chiseler McDuck. Where's the treasure? No more horseplay. I need that dime. Oh, no you don't, missy! Let go, you fool! Not till I get that treasure. Nyt sitten alkaa tää, missä mulla oli ensimmäisen kerran vähän ongelmia, elikkä tässä pitää tosiaan ehtiä ennen kultaintopiitä ja millamakia tonne huipulle. Ja mikä teki tästä mulle ensimmäisillä kerralla älyttömän vaikea oli tuo, että tässä välillä, tuossa parissa kohtaa tulee tommosia tähtitieteellisen takkoja loikkia. Nois pitää hypätä justiin eikä melkein kohdalle. Nice try, Magicka, but I'll be taking my dime with me back to Duckburg. Have a lovely time together. All right, tää on se toinen kohta, missä mulla on paljon lopullisesti hermat, elikkä laava nousee ja meidän tarkoitus on paeta sitä. Ja mä putosin tosta ohi, vaikka mä selkeästi olin siinä kohdalla. No, mennään sitten uudestaan. Meillä on vaan viimeinen lisäri, jos me nyt kustaan, niin se on sitten... Kenttä alusta loppuu uusiksi.
to the launch pad. My number one dime returns safe and sound. But Uncle Scrooge, well, what about the treasure? Yeah, we had it and we lost it. Sorry, Uncle Scrooge. Come on now, boys. We may not have got to keep the treasure, but we had the adventure of a lifetime. And best of all, we got to share it together. You, Webigail, Launchpad. And Epworth, too. Don't forget about Mrs. Beakley. And Bubba. And Fenton. And Shiro. They helped us, too. Indeed they did, lads. Now, come on. Let's head for home. Let go of me, you doddering old deadweight. Oh, pipe down, you mangy bird. It was real swell of you to give Glamgold a lift home, Mr. McD. Aye. I'll put it on your bill, Flinty. You can pay me back in, oh, say 3 to 5 years. With interest, of course. I'll get you for this, McDuck. Mark my words. Now, there's a sight I never get tired of. Come on, lads. Let's head to the ice cream shop. Hey, can we each get our own cone this time, Uncle Scrooge? Oh, why not? I'm in a generous mood today. In fact, each of you can even get a cone with ice cream in it. No, huh. Mulla oikeasti niinku, mä säkään, että mä saan sydärin tossa lopussa, kun mä olin niin lähellä, mä pelkäsin, että mä kuseen. Mutta tota... Joo. Nyt on DuckTales onneksi läpi. Ja tota... tiettyjä... raivokohtauksia aiheuttaneita kohtia lukuun ottamatta. Tää oli kyllä aika hauska pelata läpi, että tota... tämmöstä tiukkaa tasoloikkaa, tiettyine pienine pulmine. Mä niinku löysin ainakin pieniä pulmia tän kanssa niinku pelaamisesta, mutta... Tää oli niinku semi-hauskaa pelata läpi ja tuota. Eipä tästä oikeastaan nyt hirveesti muuta voi sanoa, että tietenkin taas kerran, että vaikka tää viimeinen jakso meni tavallaan huijaten, että mä niinku pelasin tätä ennakkoa ennen kuin mä nauhoitin tän jakso. Mä yritin silloinkin nauhoittaa, kun mä keskeytin tän niinku nauhoitin. Mä olisin, että en varmaan vedä, sit mä olin vietin semmosen vartin ja sit olin silleen, että kai se on nyt pakko pelata uudestaan. Jos nyt pääsis, niin nyt sitten pääs. Ja se on suuri helpotus. Nyt on sitten taas yksi kanavan läpipeluista läpi. Näitä on ollut nyt sitten jo muutama ja... Mä en tiedä mikä tulee DuckTalesin jälkeen. Mä varmaan yritän saada taas edelleen noita vanhempia pois tai silleen vähän pidemmälle. Tai niinku silleen tilaa, että on sit niinku uusille paikkoja. Sit ottaa huomioon, että mulla on vähän tää tämmönen kausi menossa, että mulla tulee vähemmän videoita. Ja vaan saattaa jopa jäädäkin, jos ihmiset tykkää, että mulla tulee vaan pari kertaa viikossa. Jotkut sanonut, että jää videoita katsomatta, kun mulla on niin kova julkaisutahti. Mutta... tää on itse asiassa nyt sitten lopputekstit loppupäässäni. Voisin sanoa, että... Tietenkin voisin sanoa, että kiitos kun katsoitte nyt läpipeluun ja tuota... Muistakaa jättää tykkäyksiä ja kommentteja. Okei, lopputekstit ei ollut lopussa. Mietit, pitäisikö mun vähän leikki noilla bonuksilla ja näyttää teille, mitä bonuksia tässä saa, mutta tota... Mä en taida kyllä sitä tehdä, että mä annan teidän ite niinku... Mä saatan tehdä jonkun random videon ehkä siitä, mitä
bonuksia tässä saa ja että miten tätä peliä voi pelata niinku eteenpäin. Tai niinku, miten tätä peliä voi niinku pelata uudestaan ja uudestaan. Niinku replayability, eli uudelleen pelattavuus, niin minkälaiset arvot tähän siihen on annettu. Että voin ehkä semmosen just antaa. Joskus tehdä siitä videon, mutta en mä niinku noita bonuksia tuu käymään teille klaaraamaan, että mitä täällä saa, että... Ja no, jos en oo väärin muista, niin on saattu jopa näyttääkin, että mitä bonuksia saa hankittua. Olisiko ollut ihan ekassa jaksossa tai jotain, mutta... Jep. Vähän oikeastaan nyt vaikea keksi enää selosta, että mulla mennä ääni havita, kun mä sen ekan nauhoitussession aikana tuli vähän korotettua ääntä, kun oli oikeasti pirun vaikee toi viimeinen osio. Että sen mä voin sanoa tästä pelistä, että tota, vähän kyllä, että jos nyt kenttien vedä järjestyksessä niin kuin ekasta alimmaiseen, niin se vaikeustaso tulee pomppi ihan hirveesti. Tietenkin se on hyvä, että sä voit valita kentän, mitä pelaat, mutta sit se vaikeustaso pomppii niin välillä niin mahdottomasti, että välillä sä niinku mietit, että kannattiko mun nyt vetää tää kenttä ensi. Ja... Siis nää lopputekstit vaan rullaa. Pitäisikö mun ruveta... pilailee mukana nimillä. Ei kun hitsi, mulla tuli se vielä mieleen semmonen hauska juttu, että vaikka niinku tossa oli niinku tupuhupu ja lupu kidnappattu, niin eikö tohossa tietyllä lailla dramatiikkaa lisää, jos Tepa olisi kidnappattu kans. Mutta sitten mä tajusin, että Millamaki oli siinä fiksu ihminen ja Kultaintopi olivat molemmat fiksuja ihmisiä siinä, että ei ne halua sitä Tepaa kidnappata, kun se on niin helvetin ärsyttävä. Siinä oli taas niinku käytetty vähän järkeä Millan ja Kultaintopiin osalta, että kuka nyt on tommoista kimittävää pikkuhlikkaa jaksaa, että ei varmaan kidnappata. Niin siinä oli se. Sitten jännä, kun tuossa lopussa puhuttiin just tosta, että ketkä osallistui seikkailuun ja auttoi, niin niinku, joo, tuo Ankerströmi tietenkin jelppasi siinä niinku, alkupuolella. Mutta muuten se vaan kykki siellä Roopen toimistossa, niin minä olen hovimestari, minä teen niin näin ja näin, minä teen näin ja näin. Anteeksi, herra Ankka, mutta minä teen nyt näin. Minä seison ja sohin sormella. Tai muista oli sentään jotain hyötyä, jopa jumalauta itse tämä rouva taateli jumalauta oli niinku tota siellä kentällä, näin sanoakseni, ja oli oikeesti hyödyksi tuo Ankerströmi, oli kokeiltaan pakkaamassa tavaroita. Minkään näitä playtest at game alan, eli siis Sinio Manager, Jason Joe, eli näitä ihmisiä mä voin syyttää siitä, että ne antoi joidenkin hitboxien paskuuden mennä läpi. Perkele! Nämäkin harjoittelijat, Kristina Kong ja Johnson, Lightfoot, mitä vittua te teitte? Quality assignment, tai mä en tiedä, onks toi muu on, niin se ei oo vissiin questions answers, vaan se on niinku quality assurance taitaa olla se. Joo, eli ne on noita laadun takaajia. No, yes. Nyt mä katson täältä sen, joo, Alan Young-lukkoa tuolla listan alimpana. Hänhän on yli 90-vuotias Roope Ankan ääninäyttelijä, ja hän tuli vielä tähän peliin tekemään niinku dialogit. Mikä on aika, niinku, se kertoo just tästä niinku, tästä, miten tähän peliin on voitu panostaa. Mutta lopputekstit oli siinä. Peli kiittää minua siitä, että pelasin tämän. Ja minä kiitän tosiaan teitä, kun katsoitte tämän läpipeluun. Muistakaa jättää tykkäykset ja kommentit sun muut. Son morjens!